Mun nimi on Niko Sandel, edustan yritystä LFG Brands. Me ollaan kotimainen palvelualojen bränditalo. Tällä hetkellä meillä on brändeinä M-Room, joka on tunnettu suomalainen parturiketju. Me ollaan toimittu jo 15 vuotta ja vuositasolla palvellaan noin 400 000 asiakasta. Sitten meillä on toisena brändinä Poslin Sokeroinnit, jossa tehdään naisten sokerointipalveluita. Se on vielä kasvava ketju, meillä on 4 toimipistettä tällä hetkellä, mutta kovassa kasvussa ollaan senkin brändin kanssa. Meidän oikeastaan koko business perustuu siihen, että meillä on pystyssä olevat tietojärjestelmät. Tietojärjestelmien merkitys LFG Brandsille on ihan äärimmäisen tärkeä. Meillähän on siellä palvelualan yrityksiä taustalla, M-Room Poslin. M-Roomissa meillä palvelu toimii virtuaalijonotusmallilla, eli kaikki on koko ajan reaaliaikaista. Niin tällä meidän tietojärjestelmien on pysyttävä koko aika pystyssä. Ja taas Poslinin puolella ne toimii ajanvarauksella. Niin ajanvarausbisneksessä yhtä lailla kaiken on koko aika toimittava, että asiakkailla on päässyt ajanvaraukseen ja taas sitten palveluntuottajat pystyy tekemään työnsä hyvin ja tehokkaasti. 6 vuotta sitten, kun teknologiakumppania oltiin valitsemassa, niin oikeastaan tietysti meidän tarpeet on aika laajat, joihin Montel pystyy vastaamaan hyvinkin osuvasti, mutta sitten Montel Care oli meille se kaikkein ratkaisevin tekijä siinä, eli me saadaan se 24/7 tuki siihen, että jos meidän tietojärjestelmään jotain tapahtuu, oli aikavyöhyke mikä hyvänsä, missä päin maailmaa tahansa tapahtuu mitä hyvänsä, niin tiedetään, että Montel pystyy hoitamaan se asia ja mä teknologiajohtajana pystyn nukkumaan yöni hyvin. Montelia ja Montel Carea pystyn kyllä lämpimästi suosittelemaan yrityksille, varsinkin sellaisille yrityksille, joiden tarpeisiin kuuluu, että tietojärjestelmien on pysyttävä aina pystyssä ja aina saa tukea, kun sitä tarvitaan. Näin teknologiajohtajan roolissa niin mulla on erityisen tärkeää se, että siellä on ammattilaiset hoitamassa niitä, he tuntee, tietää meidän järjestelmät ja aina saa apua, kun pyytää.